Morjes, C-tyttöjä ja A-poikia. Kohtuu hyvin sille, että ollaan A-poikien kanssa toisena siinä ylemmässä jatkosarjassa Divarissa. Ollaan KV:n kanssa tasapistossa tällä hetkellä kärjessä. Aika kovia tiukkoi. A-pojilla tulee olemaan Blackbirds ja Era Akatemia 2. Ja sitten C-tytössä tulee olemaan toi Bandy Boys ja KV. Se Blackbirds on A-pojissa semmonen, joka voi sotkea sitä kolmikkoa aika hyvin. Ja nyt Era Akatemialla on semmonen tilanne nyt kakkosella, niin niillä on kuutosivarit päällekkäin samana päivänä, niin alkaa tulee ohkainen materiaali niille. Bandy Boys on semmonen kohtuu hyvä silleen jengi, mutta niillä on mennyt aika huonosti, niin pitää kumminkin pelata tosi kovaa, kun niistä ei koskaan tiedä, miten voi yllättää. Ne KV on aika kova ja kun niillä on ne kaapisiskokset, niin on tärkeää pitää ne kiinni. Että saataisiin se otettua, se on tärkeä peli, että saataisiin se voitettua se peli. Onneksi on sellaiset huoltajat, molemmissa joukkoissa sellaiset, jotka hoitaa ensihavun, ja mä hoidan noin vesipullat. Aika kivaa.